No niin, hyvää iltaa tältä vankilan nyt pihalta. Nyt ollaan lähdössä se seikkailemaan. Nimittäin meidän piti lähteä sitä ensiapupakkausta hakemaan sille entiselle vankilanjohtajalle, joka hakattiin. Mutta joo. En nyt tarkemmin mitään muuta, että meillä vähän vaatetta. Tulee olemaan tiukka kamppailu. Ja todella heti nuo palkit rupes laskemaan, eli lämpötila laskee kauheita vauhtia. Mä en tiedä, miten mä nyt sä voin selvitä tässä matkasta. Ja tuo nälkä ja janopalkki jatkuvasti niinku... laskee. Miten mä nyt pääsin pois? Ovi on lukossa. Miten mä nyt pääsin pois? Ja onko tuolla se oikee? Sä suleet huuttaa jo, niin saamari. Just niinku tuolla päin huuttaa, tuolla kallioiden päälle. Täällä on portti auki, joo. Nyt pitää sitä muistaa tällä, että ei ole sitten mitään suojaa meille. Oliko tällä, että autossa lämpötila ei laske niin paljon, joo. Ei näköjään vähemmän laskee, hyvä. Eli autossa on niinku tämmönen tavallaan turva. Oletko nyt tutkia sen? No niin, tutkii. Tällä kyllä ei niinku mitään oo. Voi saakelin saakeli. Täällä on joku puuta. Se puuhan painovaa. Mikä vittu tuo ääni oli? Kuulitteko? Jumalta saika, että kun satanan klonkku tulee päälle. Täällä on susi täällä, jaa. Tämä oven laittaa kiinni. Voi, äkkiä kiinni, vittu, tuolla onks susi? Täällä on reppu, mutta mä en saa reppua satettua. No, merkkivalot sukaat. Katsotaan, saanko mä sukaat jalla. Miten mä saan se oma... hetkinen. Miten mä saan se inva auki? Eikö tässä se on? Ei meillä, meillä ei oo mitakkaan, kun meitä kaikki viettiin. Meillä oli vaikka mitään. No joo. Heti ahistaa. Täällä on joku halkkoa. Onko mä nyt niinku halut laittaa tähän? Eikö mä niinku, okei. Ei auta, mun pitäis muuta, mä ajattelin, mä otan puut valmiiksi, mutta ei voi laittaa. Pitää ne kaikki vissiin sitten valmiina. Tulitikut saattiin, se on tärkeä. Ja kangas on tärkeä, se vissiin saatiin tulta. Ja tuo sanomalehtikin on sytykkeellä toimi. Ruutipurkki, okei. This will come in handy. No vaikka mitä tavaraa, okei, tänne kannattaa tulla, mutta meillä on tuossa niinku kylmyys iskee meihin. Ja kun mun heti tähän tulee tähän oikeesti. Täällä on polttoainetta lyhtyyn. Nyt tässä pelissä ei kannata liikaa ottaa tavaraa. Että mä en jaksa juosta, kun inva on täynnä paskaa. No ruokaa saatiin. Hitto mä pelottaa tuon suden oikeesti. Syömisetkin tulla. Se syö, eikö tulla kaudista vaan mitä se syö? Okei, tuo liivi. Saattu sen päälle. Tuo auttaa vähän. Se oli huonossa kunnossa, että se on niinku... rikki tavallaan. Mä en muista, miten niitä korjattiin, niitä vaatteita. Toiminnot. Tunti kestä se korjaa. Niinku mulla ei ompelu tarvikkeita, niin... ja mä tarviin sitä lankaa ja neulaa, että mä voin sitten kangasta laittaa, mä voin parantaa sen kuntoon. Mutta semmoista vaatteita pystyy tietääkseni repimään. Eiks pystynytkin? Kato. Onko mä tätä käyttää aseena muuten? Ei, miksi tää voi ottaa kätteen tota? On kuitenkin tosi hyvä niinku... miettini ase tuo. Ruuti paloneesta. Ehkä vähän turha, ehkä... katsotaan, saako me sytyttöä tuli ilman tuota ruutia. Mä en halus tuota ruutia käyttää mielellään. Nyt mä tulin nyt tässä auttaa, että saadaan, ennen kuin lähdetään tuonne, niin saan tuo lämpöpalkki täytteen. Se olisi niin tosi kriittinen saada tämän täytteen. Joo, tässä ei päästä mihinkään liikkeelle, niin saattaa ärsyttää katsoja, mutta se on pakko tälleen pelata. Saatiin tuli ilman sytykettä. Hyvä. Nyt niinku lämmitellään. Pystytkö sä niinku afkimaan sitten tietyn ajan? Tässä pystyt tekemään ruokaa ja vettä. Soihtu.
Okei. Okay. Ei vittu, lävittele, viska sitä. Sudethan pelkkää tulta. Kaikki tietää sen kaikista elokuvista tarinoista. Tämä nyt pallaa tunnin tässä. Niin tämä niinku lyhty on tuo suden karkotukseen varmasti aika kovaa. Laitakaa vielä yrittämässä nyt karkottaa sitä. Hei! Elä sammuta sitä! Hei! Hei kusi näätä. Moi vittais! Onko se koirako tuo? Eikö se on se kaunis? Fuck! Fuck me! Fuck me! Fuck me! Joo, ei se sen yhty jäi sinne. Tarvittaanko mä uuden otettua? Saan. Ei saakeli. Miten mä saan suden karkutettavaksi pois? Pakko tää on käyttää täällä. En mä keksi muuta kuin tämä lyhty. Lyhtyhän toimii tähän. Niin kuin näette. Kannattaa käyttää selviytymistaktiikoita. Se lähti kun... Nappulat vinkuja lähti karkkuun. Mennään itse lammittelemaan tänne. Mä pääsenkö tänne? Ei, mutta nyt saatiin kun tuo ensimmäinen uhka saatiin karkutettua pois. Mutta meidän äijä kuolee kylmyyteen ihan just. Se on niinku tässä hauskinta taas. Mulla ei ole mitään kattila, mitä voin tehdä vettä. Jaa. Tämä onko se nyt tässä afkia niinku tunti, että tuo palkki nousee. Miten mä pystyn sitä aikaa skippaamaan? Joku nappa oli semmoinen, että mä pystyn niinku tavallaan, mitä se teki se äijä? Jotenkin se vaan niinku joukas tuossa paikalla. Mistä sieltä oli se? Eikö oliko se jostain tältä? Miten mä nyt saan auki sen valikon? Sen tuohon sen niinku se pyörivän valikon auki. En yhtään nyt muista. Miten mä sen viime jakson saan auki? Nyt se on niinku tosi kavan niinku, tai tosi tympäri, että se on tämän kyllä saa muutaman tynnyri, että meidän pakko lähteä liikkeelle melkein, mutta... Mä ehtin nyt jatkoon, niin miten mä saan sen auki sitten? Ja toki tulee Otto niinku, Joidu Otto sammutti toki, meidän on lähettävä liikkeelle, se on muuta vaihtoehtoa. Ei meillä ole oikeastaan vaatetta yhtään. Miten mä niinku, tiedän mihin suuntaan mun pitää mennä? Niin mulla ei mitään. Miten mä en tiedä mihin pitää mun mennä? Niinku sairastupa, mutta... Onko se täällä sisällä vai? Onko niinku tuolla portin vankilan sisällä vai? Nyt sen pitäisi olla ulkopuolella, koska eihän sulle tuonne sisälle pääse. Nyt on taas susi, voi jumalauta, mun lyhty sammuu kohta. Mä en tiedä, onko se mitä mä teen tässä. Kun mulla on lyhty, niin mä oon ihan tällä niinku... Sitten mä oon niinku kuollut mies. Ja mun lyhty sammu ihan just. Ehkä mä nyt tää teen vaikeamman kautta, mutta... Mä en veikka, että mun pitää tänne mennä. Mutta taas kun miettii, niin... En tiedä, saakeli. Mennäänpä nyt tänne niinku... Sisälle vielä hetkeksi. Niin täällä on pakko olla ottaa niinku infoa muuta. Ja mä tullutkaan tosissaan selviä niinku viittä, mutta ei pitää, kun mä kuolen heti sinne. Tänne ei päässy. Sinne tästä ei pääse ulos, joo. Tuosta mä tulin, tämä toinen puoli on meillä kahtomatta. Lukossa. Okei, tuolla on niinku aika paljon tavaraa. Tuolla on sellejä myös. Täällä on lunta liikaa, tästä ei varmaan pääse. Täällä on vaan meidän puukeppi kädessä. Ja mä tiedän, kun pääsin tänne puolelle. Okei, että se on ehkä kuitenkin... Tämä tehtävä ehkä on helppo. Helppo pitää ajatella, voi olla. Ja ei jaksa yhtään juosta. Eiku jaksaahan tämä juosta. Mä katson äkkiä tämän kuha, että onko tälle... Eli ei oo, ei vissiin tullakaan, että ei oo mitään... On reittiä täällä. Niin joo, se on antoreitti, mistä nyt mentiin tuolta.
nyt tässä niinku... Tässä me pitää ottaa hetki. Tässä on niinku lämmittelypaikka. Nyt pitäisi opetella se näppä. Miten hitossa mä saatan ajan niinku meditoimaan nyt tuohon? Eikö tällä mukaan alueella mukaan voi laittaa sitä ajan niinku... Se on niinku tosi niinku... ajan sekaasi. Kyylisty, käytä ammu, lataa ympyrävalikko spaceista, kun se tuloho. Täällä on jossain tämä leiri toimi. Lumisuoja ei ammu. Tämä kuluta aika, eli tästä nyt saadaan tämä lämpö täytteen, näin. Sitten lähdetään äkkiä. Niin se maritteko äsken. Tämä meni niinku jotenkin, pääsin jotenkin toiselle puolelle. Miten hitossa mä pääsin sinne? Ilman, että se susi ei tapaa meitä. Täällä on hiililaari. Aha, okei. Lisää nyt saatiin puuta. No, pitäisikö me nyt tehdä taas tähän nuottia yrittää? Sitten mä otan tästä tuon... Nyt niin ottaisin tästä tuon... Tuon. Soihdulla sitten juoksen tavallaan, tai menin se soihdulla... Tai tuonne vankina toiselle puolelle päästä. Mä nyt veikkaan, että se saarella tupa on siinä... Toisella puolella. Epäonnistu. Voi saakeli. Laitetaan tuo setrihalko, se on ehkä parempi. Tämä on toinen paha, kun tässä mä en aina onnistu, että tämä tulee sytytys. Nyt taitaa onnistua. Joo. Tässä ollaan pelattu kohta vartti. Ei ole päästy niinku täältä vankilaluvelta mihinkään vielä. Mutta oliko vielä kovin janoa vielä, eikä näilläkään. Mä vähän tiedä, kyllä meillä on yksi ruoka, mutta meillä ottaa... Meillä juomista missään. Tässä voi lunta esim. Keittää sun kattila, muistin mukaan. Se ei jotenkin pitäisi tänne päästä. Täällä on pakko kun reitti olla. No susi, täällä on ainakin taas. Tulee kaveen päälle. Täällä on kaksi sutta. Me lyhty sammuu. Miten mä oikeesti tätä pääsen eteenpäin? No sulle niin oikeesti ne pistää hämut paskaksi, sen minä tiedän ainakin. Jumalauta, meillä onks nyt kiire? Voitko nyt mennä tänne äkkiä? Lisää susia, tuolla on onneksi portti ehkä auki. Nyt me pitää tätä taktinen veto. Haista vittu! Sitten juostaa. Anteeksi kirjolla, mutta nyt meidän on pakko tehdä tälleen. Mä en muuta keksi, nyt ollaan turvassa ehkä. Onko täällä se paikka? Eikö se on lukossa? Tämä on kiinni tää tämä alue täällä, mä oon sitten kuseessa. En ruppee purkaa näin muistin, vaikka kuluu aikaa, mä puraa. Tämä on niinku täällä susia tämä paikka. Aivan kauhea. Meidän kuitenkin tällä pakko tulla poista, jos halutaan mennä takaisin sinne. Hei saamari. Nyt ollaan mihin me haluttiin tulla, okei. Tämä on vissi oikea paikka, mä uskon. Katsotaan, onko tää aaltossa mitään... Jotain aarteita. No merkki patruuna kelpaa, mutta meillä on kyllä sitä pistolia. Kai se pistoli ainakin, mä muistan, että sillä pystytään susiaan paina lähti karkkuun. Kaikki on lukossa, niinkö? No täällä on auki, kyllä. Tämä on se paikka, mitä mä etin. Vissiinkin. Nyt tässä oli se nyt niinku vaara se, että me pitäisi toi niinku yli, tavallaan tuo alue tosta niinku ylittää. Tölkki vissi on, myös meni niinku vedenkeittoon. Nyt tässä tämä alue nyt pitää tutkia tarkkaan, koska nyt tässä on todennäköisesti me ei niin vaikka paljon tavaraa, ellei ne taas ryöstä kaikkea meiltä pois. Nyt tässä ei ole vissiin mitään muuta vaaraa, kun me pitäisi takaisin päästä samaan reittiin. Nyt ei ole kovin pitkä matka, vaikka juoksemalla mennä. Täällä on tosi paljon ruokaa ainakin. Kahvia. Tosi paljon tulitiikkoja, ja tuntuu mä tarvii, koska niin kuin tiedätte, tulta tarvittaa tällä paljon. Murki avaa tuota ikinä kuulukkaan, että tommoista on pelissä tiennyt ees. Mä en usko, että me saatamme ilma pitää, mitä meillä on tällä hetkellä. Heikkaisi. Täällä on kiväärin panos.
Merkki. Tuo merkki juttu me voidaan kyllä käyttää kohta. Meillä on kaksi. Vissi sekin sai käyttää muuta. Mitä sun siia pois. Jes, nyt saatti. Okei, nyt päästään ompelemaan sitten. Eli nyt meidän takki meidän nyt saatava korjattua heti. Asappia. Missä meidän takki nyt täällä on? Tuo joutaa pois. Tässä, eli toiminnot korjaa. Tämä nyt kuluttaa aikaa. Tämä parantaa meidän tää takkia sitten. 25 minuuttia. Mitä se nyt antoi sille? Se on 65. Ei se ole tuo, niinku, tuo ok. Tämä villapäätä myös kannattaa korjata, koska niin kuin sanottu, nämä auttaa pitämään kylmyyttä, kun mä oon korjattu paremmin. Meidän pahin uhka on tällä kylmyys. Noi. Ja sitten täällä on kengät. Mä en vaan tiedä, onko noita kannattavaa käyttää. Sitten kun meillä on kuitenkin tuommoiset kunnon talvikengät. Nämä on niinku 0.6 sun muuta. Mä voisin pudottaa, mä en noita kenkiä tarvii. Vaikka sitä välttämättä voisi ehkä tehdäkin jotain. Tuohon mä pitäisi avata tuo lipas. Tosi ahistava tuossa siihen oikeasti ulvominen. Oikeasti kauheeta. Nyt meillä saatiin pipoakin. Meillä pippoa ollenkaan. Okei, onko se nyt korjattu miten paljon? Se on 83, se on hyvä. Vaikka se on huono pipo, se on silti hyvä. Ei ole jotain edes päässä. Tuolla on muuta. Nyt tutkitaan kaikki täällä yksitelle. Varkut, niistä saa varmaan reviittyä, se ei muuta. Taskulamppu. Tarvittaa lukkokaapin kakkosavain. Painkillerita, okei, tuo on tosi kovaa. Sidettä. Sä on pelaamaan tosi paljon invantavaaraa meillä. Revolverin panoksia, tällä on pitkin poikin lattialla. Tätä sai vettäkin pöntöstä. Tuo minä olin, että voi ottaa oikeasti pöntöstä vettä, en pakko nyt tässä varmaan juoda. Ja pöntössä vesi on puhasta, ellei ette sitä tiennyt. Noin. Nyt saatiin janopalkki täytteen. Yksi niinku, taas niinku juttu vähemmän kangassa tarvittaan. No tuon palo nestekin otetaan tuosta lämpökerrasta, se tarvittaa ehdottomasti. Onko se nyt meillä päällä? Eikö mitään? Meillä on kaksi. Se on voidaan pudottaa pois, kun meillä on tämä. Eikö? Meillä on nyt kolmet vaatteet täällä. Niin meillä nyt tarvittaisi niinku lapaset, josta meillä on kaksi pipoakki tässä päällä. Kolme paitaa. Tässä niinku vaatetta on ihan hyvin, mutta ne on tavallaan niinku huonoa vaatetta. Mä voinkin tuokin tuossa korjata tuo. Vaikka tämä ehkä kovin järkevä korjaus tuohon varkkuun laittaa, mutta. Mutta se jokainen juttu on niinku tärkeä nytten. Meillä ei ole nahkaa nyt, olisi voitu tuon kenkäkin korjata, mutta joo. Ai vittu, tuossa on, tuolla on pimmeitäkin vielä. Mutta. Ei vissi sulle, että ei pitäisi pystyä tulemaan tänne sisälle. No täällä on. Jaa. Kaksutta. Voiko se pesä hypätä muuten? Ei. Eikö tämä mukaan muuta ollut? Kun mietin vaikka, että kai peli sanoi jotain, kun mulla on se itemi, pitää tarvittaa. Tai itemit. Tuosti, kun peli ilmoittaa, että nyt voit mennä takaisin. Tässä niin edelleen on tuossa etsi sarastupaa. Pelää niin kuin tuo triggeritynyt tuo tehtävä. Ja voi olla, se on täällä, veikkaisi. Saattiin lapaset. Tästä mennään sisälle varmaan sitten veikkaisin. Vaikka tämä näyttää vankilalle, mutta nyt meillä on lapas ollut kädessä ollenkaan. Hetkinen. Nyt on. Miksi tuossa kohtaa, kun se ei ollut lapasia? Onko täällä sänky? Ei. Mä ajattelin, että joku patja, missä voi maata. Okei, tuli takki. Tämä on tosi kovaa. Tämä on tosi eeppinen löytö. Meillä on 4 takkia. Mikäs nyt tämä on niinku 16%. Tuo on hyvä, kun sit pitää tätä vaatteita taas kahtoa tässä. 9, eikö 8, tuo on kunnossa.
Mä oon melkein tuliterää. Hyvät housut tarvittais. Nuo kantaa nuo housut korjataan vähän rikki. Tässä pelissä on tosi takia, että sinulla on vaatetta, niin kun kerrospukeutuminen ja ne vaatteet on kunnossa. Mä vielä kangastakkaan enää korjatakkaan näitä. Vaattelä on näin pimmeitä, mä en näe täällä yhtään mitään. Voi jumalauta tämän pelin kanssa, kun täällä on niin pimmeitä. Oh, mulla on merkkilyhtiä kaksi, mutta se haluaisi nyt käyttää välttämättä. Varmaan ymmärrätte syy, miksi haluaa käyttää. That'll come in handy. Tuo vesitabletti on vähän turha periaatteessa. Koska meillä on kuitenkin aina yleensä pönttejä, mistä saadaan. Eli nyt tämä on sairastupäin, että pitää toimisto tutkia sitten. Nyt voitaisiin ottaa tuosta joku patukka, koska meillä on aika nälkä. Vaikka tuommoinen ketchupi sipsee. Eli ne vei jannoa perhana, tuo unohin tuo. Se olisi auttanut paljon. Tai jotain joo. Meillä on kuitenkin aika paljon vettä, en saa pulaa siitä. Ah, täällä soi puhelinkki. Hello? Hello, hello. Who the hell are you? Well, I could ask you the same question. Miks täällä joku soittelee, et liikottele? No klapaa se tällä päivää. Just a bush pilot. My name is... You forgot your name. Ei sano oikeeta nimeensä. Sanoo, voi vei helvetin mulkku. Well, Mr. McKenzie. Not Mr. McKenzie. Just McKenzie. Tässä on nyt taas pelattu kohta puoli tuntia. Ei ole kovin pitkälle päästy, mutta tässä pääsee katsapelissä kovin nopeasti etenemään edes. Which one? I mean, no. Tässä on kuitenkin hyvä, että meillä nyt on niinku saatu tavaraa. Tai aina se peli tarjoaa, mutta että ollaan löydetty kuitenkin ruokaa ja kaikkea tavaraa. Look, Mr. McKenzie. Soon you're gonna have to figure out whose side you're on in this little stalemate we have going on. I don't know anything about a stalemate. And I'm not on anyone's side. No, ei olla ketenkään puolella. My own side. Well, at least you're honest. Where are you? And what do you want? Ooh-wee. That question has a long damn answer. Nyt tässä ollaan taas farttikot nämä puhuissa puhelimessa. Prison assholes. But I cannot say the same for you. Look, the prison warden. He's injured. I'm just trying to keep him alive. So, they let you out of the prison. Then they're just gonna let you back in? Right. But you aren't helping them. No. Something about the situation about you doesn't fit. Look, why don't you tell me where you are and maybe I can help you. Help me? Shit, man. You can't even help yourself. Are you the one that's messing up the convicts' plans? Onhan se. Maybe I am. Maybe I'm not. Either okay. Way. How do I know you aren't really one of Donner's boys? Trying to trap me. Donner. So you know about him. Wake up, man. This is all about Donner. Don't you get that? And I'm the only thing standing between that fucker rotting away in solitary and an evil bastard being unleashed of the rest of this frozen... Eli tämä nainen on meidän puolella, mutta se ei usko sitä tiiä. I mean, I hear it's nice in the summer. Take care of yourself. No niin, so, hei. I'll do my best. Okei. Well. Nyt täällä sitten... Me melkein tämä pitää tämä tutkia tämä toimisto. Eikö tämä ole se toimisto? Tää täällä enää niinku tutkin. Niinku mitään ihmettä. Tehtävä on samaa. Jota mä teen täällä huomaa täällä pimmeessä. Se oli nyt oikeasti pimmeitä, mutta ei voi mitään. Kipulääkkeet.
Vittu, kun tällä ei näe mitään. Miten mä voisin joku lyhdyn tehdä? No kun mä taskulampussa virtaa. Ei. Mä voin tulitikkuja käyttää. No siinä on se avaus, mitä mä etin tässä näin. Onko nyt tuo? No nytte. Jäljitä vankila-auto ja lääkkeet. Vankila-auto. Mä näytän kartalle. Niin me saatiin tuossa kartta nyt, joo. Onkin mahdollisimman paljon tietoa Black Rockin vankilasta. Jäljitä vankila-auto ja lääkkeet. Elikkäs. Eikä me oikeasti pidä tänne lähteä. Ei jumalauta. Ei. Tuossa on yksi selvä reitti. Tuo tie menee, sitten se poikettaan tuonne. Eli lääkkeet ei ole täällä enää. Ne on viety pois. Joo. Tähän nyt tähän sanon taas. Mulla ei asetta oikeasti mitään. Susia varten, että mulla on niinku esim. 20 täällä merkkivaloa, niin säikähtää sitä. Mä en tiedä, mutta tulitikko ei varmasti pelkkää. Onko mä nyt niinku mitään niinku järkevää nyt tässä semmoista niinku tavaraa? No kipulääket on syökättään. Meidän kimppu oli sideharso vissiin myös. Otetaan vettä tästä. Sideharso 1. Niin me tavallaan kestetään ainakin yksi niinku hyökkäys kestettää, jos meidän kimppuun käydään. Nyt pitäisi myös se muistaa, että tässä on enemmän kuin yksi, niin tää on ainakin tuolla 3 tai 4 ollut ulkona. Tässä on kahvia, kylmää. Onko tässäkin muuten kahvia? On. Sitäkin saa niinku energiaa sitten. Mä varsinkin, kun sen pystyy lämmittämään. Meillä on jo ruokaa, kun tämä piiffijerkki ummehtunut. Ja patukka. Nyt meidän pitää tämä syödä tästä pois. Ruuvasta on nyt pieni pula, mutta se nyt ei ole ehkä niin kriittinen. No katon varsinko tästä on tulos suoraan. En. Mun pitää ottaa tulitikku taas. Vii perkelee. Tämä on vain peli ärsyttävin vaihe. Tässä on niin paljon kaikkea just vaikeuksia, että mä en täällä näe mitä, mutta tulitikkua käyttää. Tuossa on ovi ulos. Makuupussi. No se on tosi tärkeä. Joo. Mä oon 43 tulitikkoa, se on niinku tavallaan meillä on virtaa tai niinku faloa. Mutta kiva tonne yöhön lähtee. Mä lähden tässä niinku aamulla liikkeelle sitten vasta pelissä. Eli mitä pitää, kun sä voi nukkua. Sitten leiritoimet. Mä niinku laitan tämän patjan tähän. Ah, sitä voi laittaa tuo. Joo. Tänne niinku nyt ylös niinku mennä tavallaan yöpymään. Täällä on kuitenkin nyt lämmin. Ei mitään kertaa lähteä nyt tuonne ulos nukkumaan ainakaan. Nyt niinku tässä en pysty nukkumaan, skippaamaan aikaa. Mä tullut nukkua sen verran, että täällä on sitten ensi jaksolla, kun lähettää tuonne ulos, niin meillä on valossa. Hetkinen. No, ei auta yhtään tuo. Nyt ei nukuta se, että meillä tietenkin tulee nälkä janoa, mutta se ei ole niin vakavaa. Niin paljon se kulutus. Tää voisi kuvitella. No, miten helvettillä on niinku pitkään tämä yö? Mä en halua niinku yhtään liikaa nukkua sitä valoaikaa. Se on kuitenkin niin vähän sitä valoaikaa. Se on tosi tärkeää liikkua silloin. Kauhee myrsky. Onko sitä aika paljon janoa näköjään tullut takaisin tuossa? Niin saatana, mutta oikeesti ensi jakso on taas paha urakka tulee olemaan. Tosi paha urakka. Täällä on niinku vissi... Katsotaan. Täällä on kauhee myrsky nyt ulkona. No ees oo. Nyt se tosi hyvä lähtee ensi jaksosta liikkeelle. Jano on äijällä, mutta nyt ei niin vakaa, vaikka mä voin sen juoda tätä. Nyt jos ollaan järkeviä, niin me lähdettäisiin ensi jakson sinne hakemaan sitä pöntöstä sitä vettä. Ihan ekaaksi.
ottaa tuon täyteen ja sitten vasta lähtee liikkeelle. Mutta kahta, jos mä muistan tai löydän takaisin sinne. Kiitoksia tästä. Tämä oli hyvä taas. Nyt se on kaksi jaksoa pelattu tälleen. Kiva, että se alkaa se urakka susia vastaan. Eli ensi jakso sitten alkaa rakeminen. So hei hei.